Moi! Tervehdys. Meillä on nyt vähän sillä, että me esiinnytään koulun kevätjuhlassa. Oliko se jo about jonkun 500 ihmisen edessä? Meillä on oma semmoinen lavashow tulossa. Ja me lauletaan siellä biisi. Mä kerron tämän suunnitelman, koska tähän tulee vasta se esityksen jälkeen. Joo. No nytten me aloitetaan siis sen biisin tekeminen. Ja meillä on vaan päiväaika. No meillä on päiväaikaa. Et joo, niinku aika tiukille menee sen biisin tekeminen, mutta siis meidän pitää laulaa se 500 ihmisen edessä. Mä en tiedä miten me tullaan tekemään se. Niin. Sanotukset ja kaikki. Ja sitten siinä vielä juttu, että meillä on semmonen tykki, minkä meidän pitää laukasta sinne niinku yleisö sille 5 on konfettitykki, mikä lentää johonkin 8 metriä. Sekin on homman nimi. Niin. Mut eiköhän tehdä tää homma. Miksi me suostuttiin tähän? Niin. Noniin. Eiköhän se mennä tekemään sitä biisiä. Oho. 2 tunnin jälkeen me ollaan Ihan sekasin! Niin, ihan sekasin. Ja ollaan saatu sitä biisiä yli puolivälin jo. Nyt me näytetään teille tää, koska tähän tulee vasta esityksen jälkeen. Ja se biisi taitaa löytyä ehkä meidän Random Pojat-kanavat vai mitä? Kuitenkin vielä. No joo, ehkä joo. Taitaa olla. Taitaa olla. Joo. Sen näkee sitten. Niin. Mutta nyt se on tässä vaiheessa ja nyt me Me ollaan ihan sekasin. Nyt me esitetään se teille myöskin. Kai? No ehkä ei vielä. No niin, toi on kyllä ihan totta. Ehkä annetaan katsojille niin kuin yllätyksenä tää homma. Joo, ja tää lähti ihan lapasesta tää homma. Että tässä on vähän ehkä ei nyt ruveta liikaa vihjailla, mutta sen näkee sitä siellä esityksessä. Niin, et tulkaa kattoo. Niin, tulkaa kattoo. Welcome! Ja jos te ette pääse sinne kevätjuhlaan, niin ei hätää, koska me vlogataan siellä koulussa kevätjuhlassa. Me saatiin luvat hoidettua ja kaikki. Jep. Kaikki luvat on hoidettu. Mutta jos olet sellainen ihminen, joka tykkää tosi paljon puhelimesta, ja etenkin jos sä käytät sitä koulussa, niin suosittelen, että älkää käyttäkö, koska siitä seuraa vain noita harmeja. Niin, me saatiin erityislupa. Me saatiin erityislupa tähän, nimittäin meidän opettaja on itsekin siellä niin kuin... No tää on vähän niin kuin mun ja Impun tämmönen 2 esitys. Niin. Niin. Siis me vlogataan se koko päivä. Mutta ja saatiin nyt lupa. Saatiin luvat. Mutta saatiin luvat. Nyt nähdään sitten jossain vaiheessa päivää. Varmaan silloin, kun tilataan se En ehkä sanokaan, mitä me tilataan. Niin, totta. Melkein lipsahti suusta. Noniin, heippa. Käydä istuu. Joo. Come. Niin Come. Ai. Sit down. Mä kuvasin ton kaiken. Noniin, eli nyt on kuvauspäivä ja nyt... Ei kuvaus... Siis Kevätjuhlapäivä. Esiintymispäivä ja nyt me käydään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Harkatkin meni hyvin. Miksi sä toistat kaikki, mitä mä sanoin? Okei. No, mutta toivotaan, että tää menee hyvin. Joo, mulla on kylmä. Ja mua ehkä eniten epäilyttää toi loppuhuipennus. Joo. Moi kaikille! Toi on ihan uskomatonta, kun me ollaan aloitettu meidän YouTube-kanava ja tää Random Pojat juttu, niin me ei oltaisi voitu ikinä uskoa, että me päästään esiintymään täällä lavalla. Ja nyt me ollaan tehty biisi ja nyt me ajateltiin vetää se täällä. Niin haluatteko te kuulla meidän biisi? Mä en kuullut! Sitten mennään.
Kesä alkaa, aurinko paistaa, kesän tuulet huolet poistaa. Alksunkaa, jätskiä vedetään kahdestaan, volteilla uimaan. Impunkaa, videoita tehdään, musiikkijutut meillä pettää. Random poikia katellaan, nyt ja aina, milloin vaan. Yhdessä lomalle nyt kyllä mennään. Käykää tilaa random pojat, random pojat, random pojat. Käykää tilaa random pojat.